Box. Laatikko. Ruutuun. Ruudussa. Laatikko. Ruutuun. Ruudussa. Bath. Kylpyamme. Kylpy. Sauna. Kylpyamme. Kylpy. Sauna. Shower. Suihku. Suihku. Toilet. WC. Suihku. WC. Suihku. To shower. Käydä suihkussa. Suihkuun. Käydä suihkussa. Suihkuun. To take a bath. Kylpemään. Kylvyssä. Mennä kylpyyn. Kylpemään. Kylvyssä. Mennä kylpyyn. To wash. Pestä. Pestä. To wash your hands. Pesemään kätesi. Pestä kädet. Pesemään kätesi. Pestä kädet. To watch the TV. Katsoa televisiota. Katsoa televisiota. To sit on the sofa. Istumaan sohvalle. Istua sohvalla. Istumaan sohvalle. Istua sohvalla. To read a book. Kirjan lukeminen. Lukea kirjaa. Kirjan lukeminen. Lukea kirjaa. To play a game. Pelin pelaaminen. Pelata peliä. Pelin pelaaminen. Pelata peliä. To listen to music. Kuunnella musiikkia. Kuunnella musiikkia. To play on the games console. Pelaaminen pelikonsolilla. Pelaaminen pelikonsolilla. Desk. Kirjoituspöytä. Vastaanotto. Työpöytä. Kirjoituspöytä. Vastaanotto. Työpöytä. Sofa. Sohva. Vuodessohva. Sohva. Vuodessohva. Table. Taulukko. Taulukko. Bed. Vuode. Bed and breakfast. Vuode. Bed and breakfast. To go to bed. Mennä nukkumaan. Mennä nukkumaan. To wake up. Herätä. Herätä. To sleep. Nukkua. Nukkumaan. Nukkua. Nukkumaan. To get dressed. Pukeutua. Pukeutua.
To get undressed. Riisumaan. Riisuutua. Riisumaan. Riisuutua. Room. Huone. Huoneessa. Tietoa. Huone. Huoneessa. Tietoa. Home. Koti. Kotisivu. Etusivu. Koti. Kotisivu. Etusivu. Bathroom. Kylpyhuone. Pesuhuone. Messaan. Kylpyhuone. Pesuhuone. Messaan. Bedroom. Makuuhuone. Makuuhuone. Dining room. Ruokasali. Ruokasali. Kitchen. Keittiö. Keittiö. Living room. Olohuone. Olohuone. Door. Ovi. Oven. Ovelle. Ovi. Oven. Ovelle. Floor. Lattia. Kerroksessa. Puheenvuoro. Lattia. Kerroksessa. Puheenvuoro. Wall. Seinä. Seinä. Window. Ikkuna. Ikkuna. Downstairs. Alakerrassa. Alakerta. Alhaalla. Alakerrassa. Alakerta. Alhaalla. Upstairs. Yläkerta. Yläkerran. Yläkerta. Yläkerran. Trash can. Roskakori. Roskalaatikko. Roskakori. Roskalaatikko. Thing. Asia. Juttu. Vielä yksi asia. Asia. Juttu. Vielä yksi asia. Neighbor. Naapuri. Naapuri. Garden. Puutarha. Puutarha. Flowers. Kukkia. Kukat. Kukista. Kukkia. Kukat. Kukista. Plants. Kasvit. Kasveja. Laitokset. Kasvit. Kasveja. Laitokset. To set the table. Pöydän asettaminen. Taulukon asettaminen. Kattaa pöytä. Pöydän asettaminen. Taulukon asettaminen. Kattaa pöytä. To lay the table. Kattamaan pöydän.
Asettaa pöytä. Kattamaan pöydän. Asettaa pöytä. To clean. Siivota. Puhdistaa. Siivota. Puhdistaa. Cup. Kuppi. Kapin. Kuppi. Kapin. Glass. Lasi. Lasi. Painting. Maalaus. Kuvaileva. Maalaus. Kuvaileva. Photo. Valokuva. Kuva. Valokuva. Kuva. Radio. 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 Telephone. Puhelin. Puhelin. Television. Televisio. TV. Televisio. TV. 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 Televisio. WC. TV. Televisio. WC. Come on in. Tule sisään. Tule sisään. Good to see you. Hyvä nähdä sinua. Kiva nähdä sinut. Mukava nähdä sinua. Hyvä nähdä sinua. Kiva nähdä sinut. Mukava nähdä sinua. You're looking well. Näytät hyvältä. Näytät hyvältä. Please take your shoes off. Ota kengät pois. Ota kengät pois. Can I take your coat? Voinko ottaa takkisi? Voinko ottaa takkisi? Sorry, we're late. Anteeksi, että olemme myöhässä. Valitettavasti olemme myöhässä. Anteeksi, että olemme myöhässä. Valitettavasti olemme myöhässä. Make yourself at home. Ole kuin kotonasi. Ole kuin kotonasi. Can I get you anything to drink? Voinko tuoda sinulle juotavaa? Voinko tuoda sinulle juotavaa? Do you take sugar? Otatko sokeria? Otatko sokeria? Do you take milk? Otatko maitoa? Otatko maitoa? Have a seat. Istu alas. Istu alas. Let's go into the dining room. Mennään ruokasaliin. Mennään ruokasaliin. Do you mind if I smoke here? Haittaako sinua, jos poltan täällä? Haittaako, jos tupakoin täällä? Haittaako sinua,
jos poltan täällä? Haittaako, jos tupakoin täällä? I'd prefer it if you went outside. Mieluummin jos menisit ulos. Minusta olisi parempi, jos menisit ulos. Mieluummin jos menisit ulos. Minusta olisi parempi, jos menisit ulos. Are you ready to eat now? Oletko valmis syömään nyt? Oletko valmis syömään nyt? Thanks for coming. Kiitos, että tulit. Kiitos kun tulit. Kiitos, että tulit. Kiitos kun tulit. Have a safe journey home. Turvallista kotimatkaa. Turvallista kotimatkaa. Thanks for a lovely evening. Kiitos ihanasta illasta. Kiitos ihanasta illasta. Would anyone like a tea or coffee? Haluaisiko joku teetä tai kahvia? Haluaisiko joku teetä tai kahvia? I'll put the kettle on. Laitan vedenkeittimen päälle. Laitan kattilan päälle. Laitan vedenkeittimen päälle. Laitan kattilan päälle. Is there anything I can do to help? Voinko tehdä mitään auttaakseni? Voinko tehdä mitään auttaakseni? Could you help me wash the dishes? Voisitko auttaa minua pesemään astiat? Voisitteko auttaa minua tiskaamaan? Voisitko auttaa minua pesemään astiat? Voisitteko auttaa minua tiskaamaan? Do you want to watch a movie? Haluatko katsoa elokuvan? Haluatko katsoa elokuvan? Do you want me to put the TV on? Haluatko, että laitan television päälle? Haluatko, että laitan television päälle? Do you want to play some cards? Haluatko pelata korttia? Haluatko pelata korttia? What's for dinner? Mitä on päivälliseksi? Mitä illalliseksi? Mitä on päivälliseksi? Mitä illalliseksi? Lunch is ready. Lounas on valmis. Lounas on valmis. What would you like for breakfast? Mitä haluaisit aamiaiseksi? Mitä haluaisit aamiaiseksi? Could you pass the salt, please? Ojentaisitko suolan, kiitos. Voisitteko siirtää suolan, kiitos. Ojentaisitko suolan, kiitos. Voisitteko siirtää suolan, kiitos. Would you like a glass of water? Haluaisitko lasillisen vettä? Haluaisitko lasillisen vettä? Careful, the plate's very hot. Varo, lautanen on erittäin kuuma. Varo, lautanen on erittäin kuuma. Would you like some more? Haluaisitko lisää?
Haluaisitko lisää? Would anyone like dessert? Tykkääkö joku jälkiruoasta? Haluaisiko joku jälkiruokaa? Tykkääkö joku jälkiruoasta? Haluaisiko joku jälkiruokaa? I'm full. Olen täynnä. Olen täynnä. That was delicious. Se oli herkullista. Se oli herkullista. Guest. Vieras. Asiakkaiden. Vieras. Asiakkaiden. Party. Osapuoli. Juhla. Puolue. Osapuoli. Juhla. Puolue. Karaoke. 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 Gathering. Kerääminen. Kokoontuminen. Kerätä. Kerääminen. Kokoontuminen. Kerätä. Envelopes. Kirjekuoret. Kuoret. Kotelo. Kirjekuoret. Kuoret. Kotelo. Light bulb. Lamppu. Hehkulamppu. Lamppu. Hehkulamppu. Matches. Ottelut. Vastaa. Tulitikku. Ottelut. Vastaa. Tulitikku. Stamps. Postimerkit. Postimerkit. Toothbrush. Hammasharja. Hammasharja. To brush. Harjata. Harjata. To brush your teeth. Harjata hampaat. Harjata hampaat. Single bed. Yhden hengen vuode. Yhden hengen sänky. Yhden hengen vuode. Yhden hengen sänky. Twin bed. Pari vuode. Kahden hengen vuode. Pari sänky. Pari vuode. Kahden hengen vuode. Pari sänky. Mirror. Peili. Peilata. Heijastaa. Peili. Peilata. Heijastaa. Toy. Lelu. Lelu. To go to sleep. Mennä nukkumaan. Mennä nukkumaan. To dream. Uneksia. Unelmoida. Uneksia. Unelmoida. To rest. Levätä. Levätä. Hallway. Käytävällä. Eteinen.
Käytävällä. Eteinen. Hall. Halli. Sali. Halli. Sali. Sitting room. Olohuone. Olohuone. Roof. Katon. Katon. Stairs. Portaat. Portaat. Bin. Roskakori. Varastopaikan. Roskakori. Varastopaikan. Furniture. Huonekalut. Kalusteet. Huonekalut. Kalusteet. Air conditioner. Sähköikkunat. Ilmastointi. Sähköikkunat. Ilmastointi. Equipment. Laitteet. Varusteet. Kalusto. Laitteet. Varusteet. Kalusto. Device. Laite. Aparaatti. Laite. Aparaatti. Electricity. Sähkö. Sähkö. Lock. Lukko. Lukita. Lukko. Lukita. Fire extinguisher. Sammutin. Sammutin. Housework. Kotitöitä. Kotityö. Kotitöitä. Kotityö. Gate. Portti. Portti. To plant. Istuttaa. Istuttaa. Fridge. Jääkaappi. Jääkaappi. Coffee maker. Kahvinkeitin. Kahvinkeitin. Cooker. Liesi. Uuni. Liesi. Uuni. Dishwasher. Astianpesukone. Tiskikone. Astianpesukone. Tiskikone. Oven. Uuni. Uuni. Bottle opener. Pullonavaaja. Pullonavaaja. Can opener. Purkinavaaja. Purkinavaaja. Cupboard. Kaappi. Kaappi. To do the washing up. Tiskaamaan. Tehdä pesu. Pestä astiat. Tiskaamaan.
Tehdä pesu. Pestä astiat. To clear the table. Taulukon tyhjentäminen. Tyhjentää pöytä. Taulukon tyhjentäminen. Tyhjentää pöytä. Knife. Veitsi. Puukko. Veistä. Veitsi. Puukko. Veistä. Fork. Haarukka. Haaraan. Ruokapöytään. Haarukka. Haaraan. Ruokapöytään. Spoon. Lusikka. Mittalusikallinen. Lusikka. Mittalusikallinen. Bowl. Kulho. Pönttö. Skaala. Kulho. Pönttö. Skaala. Plate. Levy. Lautanen. Lautaselle. Levy. Lautanen. Lautaselle. Image. Kuva. Kuva. Poster. Juliste. Juliste. Alarm clock. Herätyskello. Herätyskello. DVD player. DVD-soitin. DVD-soitin. Lamp. Lamppu. Malaisin. Merkkivalo. Lamppu. Malaisin. Merkkivalo. Washing machine. Pesukone. Pesukone. Carpet. Matto. Matto. Pillow. Tyyny. Päänalunen. Tyyny. Päänalunen. Sheet. Arkki. Arkki. Towel. Pyyhe. Pyyhkeen. Käsipyyhe. Pyyhe. Pyyhkeen. Käsipyyhe. Doormat. Kynnysmatto. Kynnysmatto. Soap. Saippua. Saippua. Battery. Akku. Akun. Paristo. Akku. Akun. Paristo. Cotton. Puuvilla. Puuvilla. Scissors. Sakset. Saksia. Taloussaksilla. Sakset. Saksia. Taloussaksilla. Tissues. Kudoksia. Kudoksia.
Hairdryer. Hiustenkuivaaja. Kylpytuotteita. Hiustenkuivaaja. Kylpytuotteita. Bathtub. Kylpyamme. Amme. Kylpyamme. Amme. Toilet paper. Vessapaperi. WC-paperi. Vessapaperi. WC-paperi. Toothpaste. Hammastahna. Hammastahna. Shaver. Parranajokone. Partakone. Parranajokone. Partakone. To take a shower. Käydä suihkussa. Käydä suihkussa. To shave. Ajella. Ajella. To shave your beard. Ajella partaasi. Ajella partaasi. To dry your hair. Kuivata hiukset. Kuivata hiukset. To put on makeup. Meikata. Meikkaamaan. Laittaa meikkiä. Meikata. Meikkaamaan. Laittaa meikkiä. To comb your hair. Kampaamaan hiukset. Kampata hiuksiasi. Kampaamaan hiukset. Kampata hiuksiasi. To flush the toilet. Vessan huuhteluun. Huuhtele WC. WC:n huuhtelemiseen. Vessan huuhteluun. Huuhtele WC. WC:n huuhtelemiseen. To turn on the tap. Hanan avaaminen. Kytkeäksesi hanan päälle. Avataksesi hanan. Hanan avaaminen. Kytkeäksesi hanan päälle. Avataksesi hanan. To turn off the tap. Voit sulkea hanan. Sulkea vesihana. Voit sulkea hanan. Sulkea vesihana. Armchair. Nojatuoli. Nojatuoli. Sofa bed. Vuodessohva. Sohva. Vuodessohva. Sohva. Wardrobe. Vaatekaappi. Kaapista. Kaappi. Vaatekaappi. Kaapista. Kaappi. Doll. Nukke. Nukke. To yawn. Haukotella. Haukotella. Garage. Autotalli. Pysäköintihalli. Tallissa. Autotalli. Pysäköintihalli. Tallissa. Family room. Perhehuone. Perhehuone.
Guest room. Vierashuone. Vierashuone. Balcony. Parveke. Jääkaappi. Hiustenkuivaaja. Parveke. Jääkaappi. Hiustenkuivaaja. Ceiling. Katto. Katto. Indoors. Sisätiloissa. Sisällä. Sisätiloissa. Sisällä. Switch. Kytkin. Vaihtaa. Vaihda. Kytkin. Vaihtaa. Vaihda. Shelf. Hylly. Sivutaso. Kallionkieleke. Hylly. Sivutaso. Kallionkieleke. Heater. Lämmitin. Kiuas. Kiivas. Lämmitin. Kiuas. Kiivas. Heating. Lämmitys. Lämmitys. Key. Avain. Keskeinen. Näppäintä. Avain. Keskeinen. Näppäintä. Burglar alarm. Murtohälytin. Murtohälytin. Fence. Kaiteet. Aidan. Aita. Kaiteet. Aidan. Aita. Barbecue. Grilli. Grilli. Refrigerator. Jääkaappi. Pakastin. Jääkaappi. Pakastin. Freezer. Pakastin. Pakastin. Kettle. Vedenkeitin. Vesipannu. Kattila. Vedenkeitin. Vesipannu. Kattila. Saucepan. Kattila. Kattila. Paper towel. Paperipyyhe. Paperia. Paperipyyhe. Paperia. Sink. Pesuallas. Uppoaa. Upota. Pesuallas. Uppoaa. Upota. Faucet. Vesihana. Hana. Vesihana. Hana. To do the dishes. Tiskaamaan. Tehdä ruokia. Pestä astiat. Tiskaamaan. Tehdä ruokia. Pestä astiat. Chore. Urakka. Askareet. Rasittavaa. Urakka. Askareet. Rasittavaa. Jug.
Kannu. Kannu. Pan. Pannulla. Panorointi. Pannulla. Panorointi. Teapot. Teekannu. Teekannu. Vase. Maljakko. Vaasi. Maljakko. Vaasi. Jewel. Jalokivi. Koru. Jalokivi. Koru. Flag. Lippu. Merkitse. Herpaantua. Lippu. Merkitse. Herpaantua. Statue. Patsas. Patsas. Iron. Silitysrauta. Rauta. Raudan. Silitysrauta. Rauta. Raudan. Bedsheet. Lakana. Lakana. Blinds. Kaihtimet. Blindit. Sokkopanosta. Kaihtimet. Blindit. Sokkopanosta. Curtains. Verhot. Verhot. Mattress. Patja. Makuualusta. Patja. Makuualusta. Rug. Matolle. Matto. Matolle. Matto. Candle. Kynttilä. Kynttilä. Flashlight. Taskulamppu. Käsivalaisin. Taskulamppu. Käsivalaisin. Ladder. Tikkaat. Tikapuut. Portaita. Tikkaat. Tikapuut. Portaita. Razor. Partaveitsi. Partakone. Veitsen. Partaveitsi. Partakone. Veitsen. Electric razor. Sähköparranajokone. Sähköparranajokone. Bookcase. Kirjahylly. Kirjahylly. Bookshelf. Kirjahylly. Kirjahylly. Chair. Tuoli. Puheenjohtaja. Johdolla. Tuoli. Puheenjohtaja. Johdolla. Couch. Sohva. Sohva. Coat hanger. Henkari. Vaateripustin. Takkihanki. Henkari. Vaateripustin. Takkihanki.
Bedside table. Yöpöytä. Yöpöytä. Chest of drawers. Lipasto. Lipasto. Drawer. Laatikko. Laatikko. Alarm. Hälytys. Huolestuttaa. Herätys. Hälytys. Huolestuttaa. Herätys. Double bed. Parivuode. Parisänky. Parivuode. Parisänky. To snore. Kuorsata. Kuorsata. To stretch. Venyttää. Venyttää. To set the alarm clock. Asettaaksesi herätyskellon. Asettaaksesi herätyskellon. To make the bed. Petaamaan sänkyä. Tehdä sänky. Pedata sänky. Petaamaan sänkyä. Tehdä sänky. Pedata sänky. To change the sheets. Arkkien vaihtaminen. Vaihtaa lakanat. Arkkien vaihtaminen. Vaihtaa lakanat. To open the curtains. Avaamaan verhot. Avata verhot. Avaamaan verhot. Avata verhot. Attic. Ullakko. Ullakko. Cellar. Kellari. Viinikellarissa. Kellari. Viinikellarissa. Aisle. Käytävä. Käytävä. Lounge. Oleskelutila. Aulabaari. Oleskelutila. Aulabaari. Doorbell. Ovikello. Ovikello. Playroom. Leikkihuone. Leikkihuone. Step. Vaihe. Askel. Astua. Vaihe. Askel. Astua. Doorstep. Kynnyksellä. Välittömässä läheisyydessä. Ovella. Kynnyksellä. Välittömässä läheisyydessä. Ovella. Doorway. Oviaukko. Ovella. Porttikäytävä. Oviaukko. Ovella. Porttikäytävä. Light switch. Valokytkin. Valokatkaisin. Valokytkin. Valokatkaisin. Closet. Kaapissa. Kaappi. Komerossa. Kaapissa. Kaappi. Komerossa.
Smoke detector. Palovaroitin. Savunilmaisin. Palovaroitin. Savunilmaisin. Driveway. Ajotieltä. Pihatie. Ajotieltä. Pihatie. Corridor. Käytävä. Käytävä. Storeroom. Varasto. Varasto. Smoke alarm. Savuhälytin. Savuvaroitin. Savuhälytin. Savuvaroitin. Basement. Kellari. Kellari. Dustbin. Roskakori. Roskalaatikko. Roskakori. Roskalaatikko. Hedge. Suojata. Suojaus. Suojata. Suojaus. Garbage can. Roskakori. Roskalaatikko. Roskakori. Roskalaatikko. To mow the lawn. Leikata nurmikko. Leikata nurmikko. To water the plants. Kastelemaan kasvit. Kastella kasveja. Kastelemaan kasvit. Kastella kasveja. Backyard. Takapiha. Takapiha. Flower pot. Kukkaruukku. Kukkaruukku. Fountain. Suihkulähde. Lähteelle. Suihkulähde. Lähteelle. Treehouse. Puuhun rakennettu maja. Puumaja. Puutalo. Puuhun rakennettu maja. Puumaja. Puutalo. Appliance. Laite. Koje. Laite. Koje. Coffee pot. Kahvipannu. Kahvipannu. Stove. Liesi. Kiuas. Kiukaan. Liesi. Kiuas. Kiukaan. Toaster. Leivänpahdin. Leivänpahdin. Lid. Kansi. Kannen. Kantta. Kansi. Kannen. Kantta. Frying pan. Paistinpannu. Paistinpannu. Mixing bowl. Sekoituskulho. Kulho. Sekoituskulho. Kulho. Jar. Purkki. Purkki.
Decoration. Koriste. Koriste. Picture. Kuva. Kuva. Picture frame. Kuvakehys. Valokuvakehykset. Kuvakehys. Valokuvakehykset. Flower pot. Kukkaruukku. Kukkaruukku. Game console. Pelikonsoli. Pelikonsoli. Vacuum cleaner. Pölyn imuri. Imuri. Pölyn imuri. Imuri. Record player. Levysoitin. Levysoitin. Stereo. Stereot. Kolmiulotteinen. Stereot. Kolmiulotteinen. Remote control. Kaukosäädin. Kaukosäätöinen. Etähallinta. Kaukosäädin. Kaukosäätöinen. Etähallinta. Dryer. Kuivempi. Kuivain. Kuivempi. Kuivain. Extension cord. Jatkojohto. Jatkojohto. Blanket. Huopa. Peitto. Viltti. Huopa. Peitto. Viltti. Duvet. Pussilakana. Pussilakana. Washing up liquid. Astianpesuaine. Pesuaine. Astianpesuaine. Pesuaine. Bin liner. Tuhat laivaa. Roskakorin vuoraus. Jätesäkki. Tuhat laivaa. Roskakorin vuoraus. Jätesäkki. Fabric softener. Huuhteluaine. Kankaan pehmitin. Huuhteluaine. Kankaan pehmitin. Washing powder. Pesujauhe. Pesujauhe. To sweep. Pyyhkäisemään. Lakaista. Pyyhkäisemään. Lakaista. Napkin. Lautasliina. Lautasliina. Bidet. Vaidi. Pesuistuin. Vaidi. Pesuistuin. Hair straightener. Hiusten suoristusrauta. Hiusten suoristusrauta. To flush your teeth. Hammaslangan käyttö. Hammaslankaa. Hammaslangalla. Hammaslangan käyttö. Hammaslankaa. Hammaslangalla.
To polish. Kiilottaa. Kiilottaa. To disinfect the toilet. Desinfioida WC. WC:n desinfiointiin. Desinfioida WC. WC:n desinfiointiin. To unclog the toilet. WC:n tukkeutumisen poistamiseen. WC:n tukkeutumisen poistamiseen. To wipe the mirror. Pyyhi peili. Pyyhkiä peili. Pyyhi peili. Pyyhkiä peili. To relax on the armchair. Rentoutumaan nojatuolissa. Rentoutumaan nojatuolissa. Coffee table. Kahvipöytä. Sohvapöytä. Kahvipöytä. Sohvapöytä. Coat stand. Vaatenaulakko. Takkiteline. Vaatetteline. Vaatenaulakko. Takkiteline. Vaatetteline. Cradle. Kehto. Telakointiasemaa. Kehto. Telakointiasemaa. Crib. Seimi. Pinnasänky. Luntti. Seimi. Pinnasänky. Luntti. Cabinet. Kaappi. Kaappi. Loft. Ullakko. Parvi. Ullakko. Parvi. Windowsill. Ikkunalaudalla. Ikkunalaudalla. Staircase. Portaikko. Portaikko. Chimney. Savupiippu. Hormiin. Piipun. Savupiippu. Hormiin. Piipun. Broom closet. Luutakaappi. Siivouskomero. Luutakaappi. Siivouskomero. Fireplace. Takka. Takka. Garbage disposal. Jätehuolto. Jätemylly. Roskien hävittäminen. Jätehuolto. Jätemylly. Roskien hävittäminen. Plug. Pistoke. Kytke. Pistoke. Kytke. Socket. Pistorasia. Pistorasia. Outlet. Pistorasia. Pistorasia. Mailbox. Postilaatikko. Postilaatikko. Drain. Malua. Viemäri. Tyhjentää. Malua. Viemäri.
Tyhjentää. Sewer. Viemäri. Viemäri. Flooring. Lattia. Lattia. Layout. Asettelu. Ulkoasu. Asettelu. Ulkoasu. Plumbing. Älvi. Putkityöt. Putkityötarvikkeet. Älvi. Putkityöt. Putkityötarvikkeet. Furnished. Kalustettu. Sisustettuja. Varustettua. Kalustettu. Sisustettuja. Varustettua. Unfurnished. Kalustamaton. Kalustamaton. Letterbox. Kirjelaatikko. Postilaatikko. Kirjelaatikko. Postilaatikko. Arch. Kaari. Aakin. Kaari. Aakin. Lawn. Nurmikko. Nurmikko. Hammock. Riippumatto. Verkkokeinu. Riippumatto. Verkkokeinu. Letterbox. Postilaatikko. Letterbox. Postilaatikko. Letterbox. Patio. Patio. Terassi. Patio. Terassi. Pond. Lampi. Lammen. Rapakon. Lampi. Lammen. Rapakon. Shed. Irtoa. Aita. Suojaan. Irtoa. Aita. Suojaan. Swing. Mauhdissa. Keinu. Mauhdissa. Keinu. Axe. Kirves. Karsimaan. Kirves. Karsimaan. Compost bin. Kompostiastia. Kompostisäiliö. Kompostiastia. Kompostisäiliö. Lawnmower. Ruohonleikkuri. Ruohonleikkuri. Hose. Letku. Letku. Lawnmower. Ruohonleikkuri. Ruohonleikkuri. Bench. Penkki. Penkillä. Höyläpenkki. Penkki. Penkillä. Höyläpenkki. Porch. Kuisti. Verranta. Eteinen.
Kuisti. Verranta. Eteinen. To weed. Rikkaruohojen kitkemiseen. Rikkoa. Kitkemään. Rikkaruohojen kitkemiseen. Rikkoa. Kitkemään. Jacuzzi. Poreallas. Poreallas. Sunshade. Päivänvarjo. Aurinkovarjo. Päivänvarjo. Aurinkovarjo. Utensil. Väline. Astia. Työkalu. Väline. Astia. Työkalu. Chopping board. Leikkuulauta. Leikkuulauta. Corkscrew. Korkkiruuvi. Korkkiruuvi. Oven gloves. Uunihanskat. Uunin käsineet. Uunikintaat. Uunihanskat. Uunin käsineet. Uunikintaat. Tin opener. Purkinavaaja. Purkinavaaja. Tray. Tarjotin. Lokero. Alusta. Tarjotin. Lokero. Alusta. Lemon squeezer. Sitruunan puristaja. Sitruunan puristaja. Waste disposal unit. Jätehuoltoyksikkö. Jätehuoltoyksikkö. Grinder. Hiomakone. Hiomakone. Food processor. Monitoimikone. Ruoankäsittelykone. Monitoimikone. Ruoankäsittelykone. Blender. Sekoitin. Sekoitin. Microwave. Mikroaaltouuni. Mikroaaltouuni. Chopsticks. Syömäpuikot. Puikoilla. Syömäpuikot. Puikoilla. Mug. Muki. Muki. Saucer. Lautanen. Lautanen. Plastic wrap. Muovikelmu. Muovikääre. Muovikelmu. Muovikääre. Kitchen roll. Talouspaperi. Keittiön rulla. Talouspaperi. Keittiön rulla. Tea towel. Astiapyyhe. Teepyyhe. Astiapyyhe. Teepyyhe. Cutlery. Ruokailuvälineet. Aterimet. Astiat.
Ruokailuvälineet. Aterimet. Astiat. Side plate. Sivulevy. Sivulautanen. Sivulevy. Sivulautanen. Figurine. Hahmo. Figuuri. Hahmo. Figuuri. Hoover. Hoover. Pölynimuri. Hoover. Pölynimuri. Pillowcase. Tyynyliina. Tyynyliina. Tablecloth. Pöytäliina. Pöytäliina. Broom. Luuta. Luudan. Harjan. Luuta. Luudan. Harjan. Bucket. Ämpäri. Kauhan. Meressä. Ämpäri. Kauhan. Meressä. Mop. Moppi. Mopilla. Moppi. Mopilla. Tablecloth. Pöytäliina. Pöytäliina. Bin bag. Oli pussitettu. Roskakoripussi. Jätesäkki. Oli pussitettu. Roskakoripussi. Jätesäkki. Bleach. Valkaisuaine. Valkaisuaine. Disinfectant. Desinfiointiaine. Desinfiointiaine. Dustbin bag. Roskakoripussi. Roskakoripussi. Furniture polish. Huonekalujen kiillotusaine. Huonekalujen kiillotusaine. Hoover bag. Huuvelaukku. Pölynimuripussi. Huuvelaukku. Pölynimuripussi. Shoe polish. Kengänkiilloke. Kengänkiilloke. To mop. Moppaamaan. Mopata. Moppaamaan. Mopata. To soak. Liota. Liota. To vacuum. Imurointiin. Imuroida. Imurointiin. Imuroida. To wipe. Pyyhkiä. Pyyhkiä. Glue. Liima. Liima. Lighter. Kevyempi. Maaleampi. Sytytin. Kevyempi. Maaleampi. Sytytin. Rocking chair.
Keinutuoli. Keinutuoli. To get up. Nousta ylös. Nousta ylös. Lavatory. WC. WC. Furnishings. Kalusteet. Sisustus. Huonekalut. Kalusteet. Sisustus. Huonekalut. Panic room. Paniikkihuone. Paniikkihuone. Pantry. Ruokakomero. Keittokomeron. Kylmäkomero. Ruokakomero. Keittokomeron. Kylmäkomero. Reception room. Vastaanottohuone. Vastaanottohuone. Utility room. Kodinhoitohuone. Kodinhoitohuone. Window ledge. Ikkunalauta. Ikkunan reuna. Ikkunalaudoitus. Ikkunalauta. Ikkunan reuna. Ikkunalaudoitus. Stairwell. Portaikko. Porraskäytävä. Portaikko. Porraskäytävä. Fuse. Sulake. Varoke. Fuusioitua. Sulake. Varoke. Fuusioitua. Drainpipe. Viemäriputki. Syöksytorvi. Viemäriputki. Syöksytorvi. Facade. Julkisivu. Julkisivu. Doorknob. Oven nuppi. Ovenkahva. Oven nuppi. Ovenkahva. Thermostat. Termostaatti. Lämmönsäädin. Termostaatti. Lämmönsäädin. Gutter. Kouru. Katuojasta. Kouru. Katuojasta. Insulation. Eristys. Eristys. Roofing. Kattopäällysteet. Katto. Kattaminen. Kattopäällysteet. Katto. Kattaminen. Scaffolding. Rakennustelineet. Rakennustelineet. Masonry. Muuraus. Muuraus. Pipework. Putkisto. Putkisto. Vent. Tuuletus. Tuuletus. Ventilator. Tuuletin. Ventilaattorin. Tuuletin.
Ventilaattorin. Fuse box. Sulakerasia. Sulakekaappi. Sulakerasia. Sulakekaappi. Skylight. Kattoikkuna. Kattoikkuna. Archway. Archway. Holvikäytävä. Archway. Holvikäytävä. Atrium. Eteiseen. Talvipuutarhassa. Eteiseen. Talvipuutarhassa. Paving. Päällystys. Katulaatat. Pohjustaa. Päällystys. Katulaatat. Pohjustaa. Pillar. Pilari. Pylväs. Pilari. Pylväs. Clothesline. Pyykkinaru. Pyykkinaru. Gravel. Sora. Sora. Trampoline. Trampoliini. Trampoliini. Allotment. Siirtolapuutarha. Jako. Jakamista. Siirtolapuutarha. Jako. Jakamista. Ho. Miten? Kuokka. Uros. Miten? Kuokka. Uros. Hedge trimmer. Pensasleikkuri. Pensasleikkuri. Overgrown. Umpeen kasvanut. Umpeen kasvanut. Rake. Haravointi. Reikiä. Haravointi. Reikiä. Watering can. Kastelukannu. Kastelukannu. Grill. Grilli. Grillata. Grilli. Grillata. Gnome. Tonttu. Menninkäinen. Tonttu. Menninkäinen. Flowerbed. Kukkapenkki. Kukkapenkki. Shrubbery. Pensaikko. Pensaat. Pensaikko. Pensaat. Washing line. Pesulinja. Pyykinaru. Pesulinja. Pyykinaru. Windbreak. Tuulensuoja. Tuulensuoja. Grater. Raastin. Raastin. Juicer. Mehupuristin. Mehustin.
Mehupuristin. Mehustin. Mixer. Mikseri. Sekoitin. Yleiskone. Mikseri. Sekoitin. Yleiskone. Ladle. Kapusta. Kauha. Kapusta. Kauha. Rolling pin. Kaulin. Matkain. Kaulin. Matkain. Tongs. Pihdit. Pihtejä. Pihdit. Pihtejä. Baking sheet. Leivinpaperi. Leivinpelti. Leivinpaperi. Leivinpelti. Garlic press. Valkosipulipuristin. Valkosipulipuristin. Meat grinder. Lihamylly. Lihamylly. Mincer. Myllykone. Lihamylly. Jauhinmylly. Myllykone. Lihamylly. Jauhinmylly. Strainer. Siivilä. Sihti. Siivilä. Sihti. Wok. Mok. Mok. Peeler. Kuorimaveitsi. Kuorimaveitsi. Slow cooker. Hidas liesi. Hidas liesi. Measuring cup. Mittakuppi. Mittakannu. Mittakuppi. Mittakannu. Hob. Liesi. Keittolevy. Lämpölevy. Liesi. Keittolevy. Lämpölevy. Whisk. Vispilä. Matkata. Kiidättää. Vispilä. Matkata. Kiidättää. Pressure cooker. Painekattila. Painekeitin. Painekattila. Painekeitin. Spatula. Lastalla. Taikinakaavin. Lastalla. Taikinakaavin. Cling film. Elintarvikemuovi. Tarttuva kalvo. Tarrakalvo. Elintarvikemuovi. Tarttuva kalvo. Tarrakalvo. Crockery. Ruokailuvälineet. Astiat. Ruokailuvälineet. Astiat. Glassware. Lasitavarat. Lasi. Lasiesineet. Lasitavarat. Lasi. Lasiesineet. Ornament. Ornamentti. Koriste. Koru.
Ornamentti. Koriste. Koru. Ribbons. Nauhat. Nauhoja. Malintanauhat. Nauhat. Nauhoja. Malintanauhat. Sticker. Tarra. Arastella. Sulkijatarra. Tarra. Arastella. Sulkijatarra. Birdcage. Lintuhäkki. Birdcage. Lintuhäkki. Birdcage. Joystick. Ohjaussauvaa. Ohjainta. Ohjaussauvaa. Ohjainta. Radiator. Jäähdytin. Jäähdytin. Cushion. Tyyny. Istuintyynyn. Pehmuste. Tyyny. Istuintyynyn. Pehmuste. Wallpaper. Taustakuva. Tapetti. Taustakuva. Tapetti. Bedding. Vuodevaatteet. Kuivikkeet. Asettava. Vuodevaatteet. Kuivikkeet. Asettava. Sponge. Sieni. Lääketyyny. Paavopesusieni. Sieni. Lääketyyny. Paavopesusieni. Detergent. Pesuaine. Pesuaine. Duster. Siivoustakki. Pölyhuisku. Siivoustakki. Pölyhuisku. To scrub. Hankaa. Hankaa.